Hei, mä oon Tiina ja mä oon Luomuliiton tilalähettiläs Luomuhiili-hankkeessa, joka on osa Euroopan Organic Climate Net-verkostoa. Mä kerron teille nyt, mitä on tapahtunut ensimmäisessä CrossVisit-jaksossa täällä Suomessa. Me ollaan oltu täällä Itämeren rannoilla, Turun saariston liepeillä ja vierailtu 3 eri tilalla. Täällä on ollut mukana tiloja ja neuvojia Latviasta, Virosta, Sveitsistä ja Irlannista sekä myös suomalaisia luomuviljelijöitä. Me ollaan päästy vierailemaan Kallelan tilalla, Kamparsin tilalla ja Mälsälässä. Me ollaan täällä keskitytty luomukasvitilojen viljelykiertoon, maaperään, vesien suojeluun, peltojen maan rakenteeseen ja kasvivalintoihin. Nämä päivät on ollut tosi antoisat, koska itse tuun luomukotieläintilalta ja asiat eroavat jonkun verran tuonne sisämaan luomukotieläintilan arkeen. Me ollaan tehty kuoppatestejä, katsottu viljelykasvien vaikutusta sinne maaperään ja koska täällä ei ole karjanlantaa niin paljon käytössä kuin ei ole omia kotieläimiä, niin mietitään tarkkaan mitä siellä pellolla viljellään ja minkälainen viljelykierto on. Koska me ollaan täällä saaristossa, merenrannalla, niin myös se vesien suojelu on erityisen tärkeää puhtaan Itämeren saamiseksi. Niin täällä on käytössä erilaisia toimenpiteitä ja me ollaan tutustuttu niihin. Täällä on sää suosinut, aurinko on nyt paistanut ja ulkomaalaiset vieraat on nauttinut kyllä tästä vierailusta tosi paljon. Päivät on ollut tosi kivoja ja ollaan saatu syödä luomuruokaa, uida meressä ja saunoa. Ja mikä parasta, me ollaan luotu tämän hankkeen avulla tosi hyviä verkostoja ympäri Eurooppaa.